näiden Markus Martinus-fanien kanssa tuossa muutama viikko takaperin Kampissa sellainen niinku Get Together fanimiitti, missä nämä tyypit sai lähettää viestejä Markukselle ja Martinukselle, tulkaa Suomeen, ja tää toteutui. Tonne niinku ylimpiin kerroksiin asti, ihan sairas meininki. Hei, ootteko te kovia Markuset Martinus-faneja? Joo! Mikä niissä on niin ihanaa? No ne on hyviä laulajia. Ne on söpöjä. Kuinka kauan te ootte fanittanut nyt? Puoli vuotta. Sama. Onks siistiä? Sä olit silloin siellä fanimiitissä Kampissakin, sä oot kyllä tosi. Onks se niinku aito? Miksi teitä faneja kutsutaan? QMNL. Okei. No mitä, onks siistiä kun ne nyt tuli sitten? Joo, mä näin äsken hotellilla. Oikeesti, ootteko te ollut lentokentällä niitä vastas? Joo. Ootte ollut? Joo. Miten, oot sä tyyliin nukkunut ollenkaan? Miten kauan sä oot ollut hereillä? 24 tuntia. Onks teidän ruotsin opettaja mukana? Joo, tää oli se meidän mukaan, mutta se tyttö on täällä. Okei. Aika siistiä. Miten kauan sä oot fanittanut noita? No en mä edes muista, mutta mä oon fanittanut aika kauan. Miksi ne on niin ihania? Koska niillä on hyvä musa ja sitten, en mä tiedä, mä vaan tykkään niistä. Mitä, onks Markus Martinus, onks ihanaa kun ne on täällä? On. Oot säkin ollut jossain lentokentällä niitä vastas? Et oo ollut? En, mä olin koulussa silloin. Okei, oot sä nähnyt niitä aikaisemmin? En. Kuinka, asteiko 90, kuinka siistiä tää on? 12. Mahtavaa. Pidä hauskaa, sä Kiitos. et väriset. Apua, jännittääks olla? Joo. Oikeesti ei varmaan ikinä tää. Me ollaan siis Helsingin keskustassa Narikkatorilla ja meillä on pointtina saada Markuset Martinus uudestaan Suomelle keikalle. Vai mitä? Kenen me haluamme? Siis tänne on tullut ihan sikana jengiä ja tää on Markuses Martinus teille. Teidän on pakko tulla tänne Suomeen. Mikä sun nimi on? Bianca? Mikä sua itkettää? Mä oon niin iloinen vaan. Ja kun mä rakastan niin paljon. Pitäisikö niiden tulla Suomeen? Joo. Kovempaa! Viivi, sä oot aika hyvin ollut järkkäämässä tällaista meetingiä. No joo, mä halusin tehdä jotain, koska mä en itse päässyt keikalle silloin, kun ne oli Suomessa. Ja mä halusin, että ne tulee uudestaan, en mä puhu niiden kanssa ja sain kuvat ja tälleen. Mut mä halusin, että muutkin fanit pääsee olemaan mukaan tässä, että mä en yksin ois täällä Narikkatorilla silleen, Markus Martinus tuota Suomeen. Miksi ne on niin ihania? Koska mä rakastan Markusta. Ne on vaan niin ihania, niillä on ihan ollut vuonna. Nyt sanot tonne kameralle jotain englanniksi, niin I love you, Marcus. sano säkin tonne jotain englanniksi. I love you, Marcus and Martinus. Sano säkin Bianca vielä. Jag älskar er! Haluatko säkin sanoa jotain? I love you, Martinus. Sano säkin. I need you to my life. I want you to come back to Finland. Sano säkin. I love you, Marcus and Martinus. Te ootte niin söpöjä, mä en kestä.